Lukukoira Daisy ja hänen ohjaajansa ovat matkalla lukuhetkeen. Ennen lukuhetken alkamista Daisy saa oman työasun eli keltaisen huivin kaulaansa. Se kertoo hänen olevan Kennelliiton lukukoiratoiminnassa vapaaehtoisena. Lukukoiratoiminnassa olevat koirat osaavat rauhoittua vieraiden ihmisten seurassa sekä uusissa paikoissa ja tilanteissa. Daisyn läsnäolon kuuluu rentouttaa lukijaa. Daisy haluaa vain nauttia lukuhetkestä yhdessä. Pikkusiskonsa heräävät aattoaamuna aikaisin. Äiti ja isä ovat koristelleet kuusen heidän nukkuessaan. Nyt se hohtaa kauniisti olohuoneessa. Lassi mutisee jotain vastaukseksi. Lyppikseen alta Maija kävelee kesäisen Aution kadun yli kirkon vieressä. Monet saattavat ajatella lukuhetken olevan opetus- tai terapiatilanne, mutta oikeasti lukukoiran tehtävänä on ainoastaan edistää lukutaitoa ja innostaa lukemaan. Lukukoiraksi pääset osallistumalla Kennelliiton järjestämälle maksuttomalle lukukoirakurssille, joka sisältää soveltuvuusarvioinnin. Daisy suosittelee muita koiria liittymään lukukoiratoimintaan ja luomaan tärkeitä lukuhetkiä yhdessä. Lisätietoja lukukoiratoiminnasta ja kursseista Kennelliiton nettisivuilta.